aamupäivää minunkin puolestani. Katsotaan nyt pärjäilenkö mä tämän kanssa. Kuuluuko nyt sinne? Ei saa kuulemma puhua liian lähelle, ettei puuroudu. Mä olen tosiaan tullut kertomaan vanhemmuussuunnitelmasta. Vanhemmuussuunnitelma on siis työväline, joka on tarkoitettu nimenomaan vanhemmille erotilanteeseen siinä kohtaa, kun he ovat suunnittelemassa ja miettimässä lapsen arjen järjestelyjä. Aika usein vanhemmilta kuulee sellaisen kommentin, että joo, että kyllähän me ollaan käyty tekemässä ne sopimukset siellä lastenvalvojan luona, mutta ei niistä välttämättä ole hirveästi apua sit ihan siinä arjessa. Ja tämä on ehkä se yksi ponnin, minkä takia tätä vanhemmuussuunnitelmaa on lähdetty tekemään. Mutta ennen kuin mennään siihen varsinaisesti, niin katsotaan ihan lyhyesti sitä, että minkä takia se lapsen asioiden ja lapsen arjen suunnitteleminen erotilanteessa on usein niin hankalaa. Se keskeinen jännite, minkä keskellä vanhemmat siinä erotilanteessa usein on se, että heidän täytyy haudata ja synnyttää yhtä aikaa. Heidän täytyy haudata se päättymässä oleva parisuhteensa ja sitten kuitenkin luoda siihen samaan ihmiseen ihan toisenlainen yhteistyösuhde vanhempana. Ja tämä on tavallaan niinku sellainen psykologinen kuperkeikka tai kolmoissalkko, joka on aika vaikea tehdä, ja se selittää paljon niistä vaikeuksista. Sitten merkitystä on myös sillä, että minkälaisen kehyksen läpi tavallaan vanhemmat sitä tilannetta tarkastelee. Ja erotilanteessa ne kehykset on usein tietysti aika negatiivisesti värittyneitä. Ja on hirveän erilaista työskennellä riippuen siitä, että katsooko sitä toista ärsyttävänä ekspuolisona vai katsooko sitä lapsen rakkaana vanhempana. Sitten siinä on paljon ja monenlaisia emotionaalisia hankaluuksia. Tunnekuohujen hallinta, se, että puolisot usein on hyvin niin kuin erilaisessa vaiheessa suhteessa siihen eroprosessiin. Se tuottaa paljon myös emotionaalista jännitettä siihen. Sitten siinä on myös monenlaista konfliktinhallinnan vaikeutta. Me ihmiset helposti lukkiudutaan niihin meidän vaatimuksiin ja tarkastellaan asioita siitä näkökulmasta, kun asiat taas ehkä menisi helpommin eteenpäin, jos lähtökohdaksi otettaisikin lapsen tarpeet. Samoin erotilanteessa on paljon tämmöistä kulttuurista tai sosiaalista vaikeutta. Välillä tuntuu, että tänä päivänä semmoinen riitaisa ero on jollain lailla jopa helpompi kuin sovinnollinen ero, koska meillä on paljon niin kuin mekanismeja, esimerkiksi internetin erilaisten palstojen syöverit, joista saa aika paljon tukea semmoiselle niin kuin, näytä sille ja älä vaan suostu siihen ja tähän tyyppiseen toimintaan. Ihan kognitiivisenkin haasteena aiheuttaa se, että erotilanteessa niitä neuvoteltavia asioita vaan on niin paljon ja se kokonaisuus on niin suuri. Ja tavallaan tässä tällaisten erilaisten jännitteiden ristipaineessa vanhemmat sitten koittaa suunnitella sitä lapsen arkea eron jälkeen. Vanhemmuussuunnitelman nimi on lapsen arki eron jälkeen, suunnitelma vanhempien yhteistyöstä. Ja tänään on iloinen päivä, koska vanhemmuussuunnitelma on valmis ja saatavilla tästä osoitteesta, mikä tässä näkyy. Jos teillä on mobiililaitteita, niin te pääsette sieltä sitä nyt jo katsomaan. Mä en lähde nyt seikkailemaan lyhyessä ajassa tuohon. Suomenkielinen versio on tosiaan siellä valmiina ja käytettävissä, ja ruotsinkielinen versio tulee ihan muutaman viikon sisällä. Vanhemmuussuunnitelma koostuu kolmesta osiosta, jotka siis kaikki on siellä netissä PDF:inä. Ensimmäinen osa on tietoa vanhemmille, joka sisältää ajatuksia eron jälkeisestä vanhemmuudesta ja vanhempien yhteistyöstä. Ja sen
Yleinen viesti on se, että sovinnollinen ero on mahdollinen. Se on vaikea ja se vaatii työtä, mutta se on mahdollinen. Osa 2 sisältää sitten vähän enemmän ohjeita sen suunnitelman tekemiseen. Se lähtee liikkeelle niistä lapsen tarpeista ja vanhempien sitoutumisesta niihin. Ja se sisältää myös esimerkkejä vanhempien erilaisista tavoista ratkoa niitä arjen kysymyksiä. Ja sitten osa 3 on se varsinainen täytettävä suunnitelmapohja, johon sitten vanhemmat voi kirjata sitä omaa suunnitelmaansa ja omia ajatuksiaan sen arjen rakentumisesta. Siinä suunnitelmassa on 5 osa-aluetta. Ne näkyy tässä. Ja niin kuin mainitsin, vanhemmuussuunnitelma on ensisijaisesti vanhemmille tarkoitettu työkalu, kun heidän keskinäisiin neuvotteluihinsa ja heidän arkensa avuksi. Se ei korvaa sopimuksia, eikä se ole juridinen asiakirja siinä mielessä, että mikään viranomainen pystyisi seuraamaan ja valvomaan sen toteutumista. Siinä mielessä se on todellakin vain tämmöinen vanhempien keskinäistä kommunikointia edistävä väline ja heille niin kuin heidän omia askelmerkkejään asettava. Suunnitelma on tehty STM:n toimeksiannosta osana tätä LAPE-hanketta tukemaan yhteistyötä eron jälkeen. Ja kyseessä on tosiaankin kokeilu, josta saadun palautteen perusteella suunnitelmaa sitten kehitetään. Eli vanhemmilta saatava palaute tähän on hyvin tärkeää. Siellä sivustolla on linkki tämmöiseen Webropol-kyselyyn, ja samaten se linkki löytyy myös sen vanhemmuussuunnitelman osio 1 alkulehdiltä. Eli vanhempien periaatteessa pitäisi aika helposti päästä täyttämään sitä. Siihen kyselyyn toivotaan myös ammattilaisten vastaavan, ja siinä kyselyssä sitten kysytäänkin lopussa, että vastaako tähän vanhempana vai erovanhempien kanssa työskentelevänä ammattilaisena. Kokeilu tulee kertomaan siitä, että miten tämä mahdollisesti tulee toimimaan vanhempien apuvälineenä. Auttaako se heitä eteenpäin ja millä tavalla se auttaa ja mitä vaikeuksia tähän ehkä liittyy. Kokeilu kertoo myös siitä, että onko tästä suunnitelmasta hyötyä myös ammattilaisille jollain lailla. Mä tiedän, että ammattilaiset on ollut tästä hirveän kiinnostuneita ja odottanut kovasti tämän ilmestymistä. Ja voi olla, että tälle löytyy jotain niin kuin käyttötapaa siellä lastenvalvojan luona tai perheasioiden sovittelijoiden työssä, perheneuvolassa, ehkä jopa oikeusavussa. Ja nyt sen palautteen kautta on tarkoitus kerätä tietoa myös tästä, että millä lailla tätä on ammattilaisten mahdollista hyödyntää. Ja nyt tämän vanhemmuussuunnitelman leviämisen kannalta ihan ensiarvoisen tärkeää on se, että tätä linkkiä lisätään nyt kuntien ja kaupunkien sivustoille, perheneuvoloiden sivuille, perheoikeudellisten yksiköiden sivuille, kaikkeen missä puhutaan jotenkin tästä erotilanteesta vanhempien näkökulmassa. Ja samaten sitten ennen muuta järjestöjen sivulle, koska vaan sillä lailla me saadaan se niille vanhemmille, eli niille varsinaisille käyttäjille. Mutta tämän verran oli mulla tässä vaiheessa. Huomenna sitten yhdessä työpajassa vielä jatketaan tämän aiheen parissa. Mutta kiitos.